Penashow. Tässä näette Orskan. Ja tässä Pena. Tervetuloa katsomaan. Niin, mä tiedän, että jos meidät sitä kotisivua, kun minä olen tätä jo vähän aloittanut, kun mennään tuonne kotisivulle. Se on meidän kotisivu. Linkki on sitten siellä, mikä se nyt sanotaan, siinä videon alla. Ai niin, tämä on Arska ja Penashow tietenkin. Ja Arska kuvauksessa. Tämä on Arska ja Pena Productions homepage, niin kuin näkyy tässä videossa. Tässä on nämä minun perseeni tässä, minun pitää siitä, että ei vähän suunnata. Tuutis. Vähän isommaksi. Vittu, ei mä muistin nämä sanat ennen. Kyllä se mahtuu. Se teksti ei heijasti melkein. No. Noin, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. No, nyt tuntuu ihan. On hyvä Facebookki tossa ja... Niin, on tässä minä täällä videossa jo. Pienetään näistä aina, kun alkaa tuommoista tekstiä sen. Että sitten... Ja kirjoitetaan, että... Arskaa. Merkkiä ei varmaankaan voi tehdä, voihan sen tehdä. Arska Penaa Show EP1. OK. No se tulee jo pientä, niin kuin näkyy. Ja suurennetaan aika. Kun ne tulee nyt lisää videoita, niin sitten vähän pienennetään näitä tässä, eikä niin. Voitko sinä puhua mitään? Kyllähän minä puhun. Paitsi nämä värit on vähän. Mä oon vaikka väriä tässä. Vähän niinku osaa mikään lippu. Paitsi että siinä... Tää on hieno, se on tuon täydellinen. Lisää osia. Tuo mun mies on tai... Ehkä mä en hänen ratkasemaan näkyy. Ei kun nämä oli ihan hyvä. Me hukaatti se koko paska täältä jostain. Jumalkavit ja maitiaat. Vaikka noin. Ja... Vaikkapas tommonen... Vaikka playbar, semmonen hauska aika hyvä. Tuo. Nyt on kuin pieni tietoa. Laitetaan nämä tähän noin näin. Kaksi biisiä samaan aikaan. Kolmannen. Nyt on tarpeeksi kuullut, kun voitte kuulla sitä sitten vähän lisää, sitten kun mentiin minun kotisivuille tänne näin. Sitten me laitetaan fileä ja savea. Ja savea. Ja replase. No niin.